Ja mä oon menossa nyt kattoo veden mitä tää on tunnuudesta, jos mennä uimaan jossain vaiheessa. Niin perille. Jossain vaiheessa tulee travel video, kun me vedän Max-tierille. Niin. Ja jossain vaiheessa tulee myös video, kun mä oon Hoplopissa piilosippaa. Niin. Joo. Se on vasta 2 viikon päästä se Hoplop-juttu. Siellä se on. Mutta löysin 5 senttiä just äsken. Mä vahingossa alkoi rikoilla maata, niin mä löysin 5 senttiä. Joo, on hullua. Ja sit hyi hemmetti, onks tuolla jäällä vielä tarkemmin? Ui. No ei rannassa ainakaan luota olla. Ja kohta perille. Tästä siitä tulee video, mutta jos et ole laittanut, laitais tykkäys tähän videoon ja tilaus. Please. Laita. Niin. Joo. Kohta mulla ostetaan hyvät vaatteet. Musta tulee Roadman. Tän en tiedä Rodit. Mut kuitenkin helvetti mä kävelen nopeeta. Saakeli tuolla on lintuja. Joo. Ai helvetti. Hei, miksi mun puhelimen on sammaa? Mä oon nyt Korpilahalla, mutta sit Toivokas saattaa tulla videoita myös. Välillä saattaa tulla täältä uivarannolta. Siellä Toivokas on sellainen lautta. Niin, ja sitten sieltä saattaa tulla videoita. Pistä! Sohkelisettä perille. Ketä vittu noin? Joo. Onks tää kylmää? Kylmää, please. Hetsätkö? Ei mitään. Jäätä perkele. Ai että kuis viileetä. Saakeli. Tällä kivellä. Ei mene rikki vai? Hei. Nyt menee rikki. Kattokaa mikä kiveen mä otan. Ei saatan näin irtoa. No. Oi. Tää kivi. Tämä on kivi. Kummalle puolelle heitän. Oi että. Tolle puolelle vai tolle puolelle? Nyt menee rikki. Mitä vittua, se ei mennyt rikki? Mun elämä on häkätty. Mitä? Mikä tää on? Jäätä perkele. Ai sit vesi ollut tässä. Helvetti. Uusi yritys. Huomenna varmasti riittää. Joo, seli. Oi! No minkäs kiven nyt heittää? Okei, nyt lähtee kivi. Ui! Meinasin nupsahtaa tonne veteen. Nyt sit tulee reikä. Tää on muitakin kiviä heitetty. Toi on. Jää menee rikki ainakin. Sitä kepistä saatana varmaan. Vittu, mä en uskalla ottaa tätä keppiä tästä edes. Reikä. Hyi helvetti!
Hyi saatana. Nyt tuli vittu. Okei, nyt mä heitän tonne. Että tää jää lähtee. Kohta jää irti. Ai. Okei. Heitän tuolta kiveä. Oi helvetti, mulla ei riitä tossa paino. Vihdoin mä oon täällä kohdalla. Miten se ei mennyt rikki? Entäs mä ymmärrän? Meneeköhän siitä rikki? Nämä portaat on ällöttävät. Tää pitää vantistaa kiinni, helvetti. Joku on pyöräillyt tossa. Tää jää kyllä vielä ihan saakeli kestävä. Perkele. Menisköhän mun jalkavoima olla rikki tossa. En tiedä. Koitasaan saada ennen kesälomaa niin koitasaan saada 40 tilaa tai 30. Koska mun vanha kanava poistunut ihan sen kunnin tilaa. Niin sen takia. Eka jää, joka meni rikki. Onkohan toinen jää, joka menee rikki? Oho! Katso! Hei, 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 hei. Vitu petässä mun hässi. Mä rullaan ei vaan. Tää kivi nyt lähtee tonne. Tuolla on joutseni kai. Joo. Nyt meni sit rikki. Mitä? Helvettiä. Musta tuntuu, että noi kivet painaa enemmän kuin minä. Ja ne ei mene rikki. Tää jää. Nyt lähtee minikivi. Eikä mennyt rikki. Ja nyt menee rikki joku jää. Tai iso kivi, mutta silti. Mä rikon ton kaatosta. No, se meni hyvin. Mä heitin kiveen. Vittu perkele. Hyi helvetti, mikä kivi. Kattokoo. Saaliskivi. Joo. Mä heitän tonne. Salaa. Mä heitän tohon. Miksi ei mene tosta rikki? Se menee musta. Helvetti perse. Helvetti. Saatana. Se meni rikki ja kast hyvät kohtaa. Tai isosta kohtaa. Meneekö tosta? No menee. Mä vien näitä kiviä tonne, että voi rikkoa tuohon kohdasta. Koska mä oon varma, että menee jossain välissä rikki. Oi helvetti! Kiva. Katkes on koko kivi ja ei ole kiva. Joo. Tää video on kestänyt 9 minuuttia. No. Tää video pitää tulla niinku 1000 tykkäystä ja 50 tilaajaa, että mä menen uimaan nyt tonne sitten. Saakeli tuolla jää alla. Tai mä menen uimaan tonne vitun syvään paskaan. Vitusti kiviä ja sitten varmaan saatana jotain, en mä tiedä mikä niiden nimi, mutta kuitenkin. Mikä sen nimi oli? Vittu perkele.
tonne siis tuolla vitusti. Tai tonne, tuolla vitusti. Jota etekö ette varmaan, jotka syö mun jalkaa. Niin hyi saatana. Niin. Ette vittu. Oikeesti. Laitan niitä vitun tilaajia. Tai tykkäisit siitä. Tai ne saatte, koska mä haluun. Mut sit mä kuitenkin menisin uimaan, jos te teisin sitten sen määrä. Niin. Että on teidän oma valinta, että käytätte tilauksen tai tykkäyksen. Koska siitä tulisi video, että mä käyn uimassa tuolla. Nyt! Vihdoin! Reikä! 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 Vau! Hieno reikä. Hieno reikä. Sys, sys. Yes. Mitä oh my god. Mun lippis meni. Se lähtee lentoon. Hyi vittu. Se näytti siltä, että joku vittu jää liikkuu täällä. Hyi saakeli, toi tuuli oli outfit ai! Nyt tuli käteen haava. Mikä vittu tää on? Hei nyt. Ette näe mua nyt hetken. Kun mä apua täällä on kive. No ei nyt iso, mutta kuitenkin. Joo, tommonen kivi lentää tonne. Mites mä soisin, että se kuvaisi mua? Voi kersa! Ei mennyt hyvin. Ei mennyt hyvin. No voi saatana. Pitäis pysyä noin. Mitäs mä nyt teen? En tiedä. Riippuu saaks mä tän yhden käden nyt nostettu. Tekniikkiakaan. Oi! Nois mä sain tän. Nyt. Kerro mitä se ei mennyt rikki. Oi! Se video saattaisi olla nyt en morro.